Hyvää iltaa urheilusta. Yleisurheilun EM-kisoissa edetään kohti viikonlopun huipennusta. Rallissa kova pettymys Kallerovan perälle. Kaksi suomalaista keihäsmiestä heitti EM-finaaliin. Tänä iltana Suomella on useampi mitalisauma. Kallerovan perällä hurja ulosajo Belgian MM-rallissa. Suomeen keilailumenestystä Peppi Konsteri EM-kisojen All Event-mestariksi. Münchenin EM-kisoissa Lassi Etelätalo sekä Toni Kuusela selvittivät tiensä sunnuntain keihäsfinaaliin. Tänään iltakilpailuissa nähdään neljä suomalaista. Kristiina Mäkelä ja Senni Salminen kolmiloikassa, Topi Raitanen 3000 metrin esteissä ja Viivi Lehikoinen 400 metrin aitafinaalissa. Keihäskarsinnan taso oli tänään niin heikko, että Jan Selesnikin alkoi jo riisua takkiaan. Mutta ei häntä sentään viivalla nähty. Lassi Etelätalolle riitti yksi heitto. Tulos oli 79-29, mutta jo sillä hän oli oman karsintaryhmänsä kakkonen ja koko karsinnan kolmas. No ei aamukarsinta varmasti ole kenellekään helppo. Se nyt ehkä jonkun verran, mutta kyllä mä yllätyin, kun näkyi ekan ryhmän tulokset tuossa ruudulla, kun tultiin sisään, ettei siellä kukaan edes 80 ollut saanut. Myös Toni Kuusela selvisi karsinnoista sunnuntaiseen finaaliin. Kuusela kiskaisi 79-26 ja meinasi lirauttaa, mutta sadekkelistä se ei johtunut. Lämmittelyssä ajattelin, että kuseenko housuun, kun oli ne heitot semmosia, mutta sai vähän kerättyä. Toki tosi huonoa asentoa lähtikin tuossa karsinassa nuo kepit, että sieltä on kyllä tulossa paljon lisää. Mimmosia pitää olla verryttelyheitot, että meinaa pissaa housuun? No, jos yhtään näit, minkälaisia mulla oli, että se lenti aivan poikittain se keihäs joka heitolla, että... Varamiehenä Oliver Helanderin tilalla heittänyt Toni Keränen oli harmittavasti ensimmäinen, joka putosi finaalista. Tulokseen 77-01 olisi tarvittu 19 senttiä lisää. Nyt on kyllä sellainen tilanne, että pitää mennä reenaa muutama metri lisää, koska mä enää ikinä halua karsiutua. Naisten 800 metrillä Saara Kuivisto juoksi kauden parhaansa 2:01.59, mutta hän jäi finaalipaikasta 44 sadasosaa. Se huomasi, että oli ensimmäinen mun tommonen juoksu, missä tultiin alkukovaa, niin kyllä se näkyy tuossa lopussa sitten. Naisten korkeushypyn karsinassa kaikki kolme suomalaishyppäjä putosivat jatkosta. Se oli urheilijoille kova paikka. Eka verkka-askelia vatsalihaskramppiin, niin paljon sille tehtiin ja yritettiin, mutta... Alkaa tämä kausi aika paljon painaa, niin ei saanut sellaisia hyppyjä, kun olisi halunnut. 8-7, jota tapahtui, mä en ole... Molemmat pikaviestijoukkuet takkuilivat vaihtojen kanssa ja putosivat jatkosta. Myös naisten pitkän viestijoukkue putosi alkuerissä. Tämän illan finaaleissa nähdään neljä suomalaista, joilla kaikilla on huippuonnistumisella mahdollisuudet menestyä. Ensimmäisenä tulessa ovat kolmiloikkaajat. Tervetuloa piipahtamaan täällä Münchenin olympiastadionin verryttelykentälle myös urheiluruudun katsojat. Tosiaankin tänään on hieno yleisurheiluilta edessä, mitallisaumoja peräti kolmessa eri lajissa. Kolmiloikkaaja Senni Salmisen valmentaja Matti Mononen, minkälaisina näet Sennin mahdollisuudet tän illan finaalissa? No joo, tiukka kisa varmasti tulee, mutta totta kai kaikki on mahdollista ja niin kuin Vilmakin näytti, että mitä vaan voi tapahtua, jos natsaa oikeassa paikkaa kaikki kohdalle. Niin totta kai on mahdollisuus, että se on ollut tavoitteena, mutta kauden parasta pitää pystyä kyllä tekemään. Minkälaisella ilmeellä Senni on ollut karsinnan ja finaalin välissä? No tosi hyvällä, rennolla mielellä, että oikein iloisella tuulella oli tuossa äsken. Niin, miten olette varautunut mahdolliseen sateeseen? No ainakin toivon, että tulisi semmoinen oikein kauhea keli, että toivottavasti sataisi ja olisi vähän semmoista myrskyä, niin se olisi vaan meille hyvä. Senni on tottunut varmasti Imatralla ja Helsingissäkin treenaamaan ihan säässä kuin säässä, niin luuletko, että häntä on juuri sellaisiin kauhuolosuhteisiin valmisteltu? Joo, kyllä meidän tavallaan se, että aina pitäisi olla kaikkein valmis, että sinänsä ei väliä, että onko huono vai hyvä keli, mutta nyt toivotaan, että tulisi vähän huonompi. Hyvä. Kiitos Matti. Kiitos.